saetille palasin lepäne. Mä tulen vielä vähän partaanko systiin. Päässä pyörin kinkille kivihankin kinkki. Mennäks alas itki kautta salin pökkä parhautta. Isä reutu palkkiksen maksee hartautta. Tää vanha lepä järä päätään. Ja tää järkyt lähiturin ees rakentaa pari tila päätään. Täällä hala kanava solumäki ja mustala. Lappesi tyskä huhtari täynnä muistoja. Koko kylä huudin kreppaa täysin kun on kotona. Ateta haltu tää kaupunki taas kokonaan. Omarin evain, hakari shakali. Selvini talvesta, yks kivi salmesta. Mä olen levoton, nemi kaks tahtinen. Mattila, Pajari, Laita, Samu Lahtinen. Missä Krisse Aakosta kohti Volkoffiin? Loppu päässä niinku kouluilla ninja. Raatimiehen katua 5-3-linja. Täällä ei ole hiljaa, tää puhuta kilpa. Juuri freestylelta Lukasalmen silta. Mitä sulle iltaa? Räppi luoda kilta. Mennyn saari kympistä, herran mennä siltaa. Lumon asiaohjelmaan. Me tehdään alati kehittyvää ohjelmaa, mikä yritetään kehittää meidän tuotantoa ja meidän sisältöä koko aika. Eli seuratkaa samalla ohjelman kehittymistä ja meidän helvetin hyviä läppiä. No niin, ja sitten tänään on mukana, meillä on Laineen Kasperi ja tietysti illan isäntä Julma Henri. Minä olen Seppo Lampela ja sitten kameran takana kuvauspäällikkönä toimii Painajaispena. Tämä on kiva olla täällä teidän kanssa taas. Meidän Julma-Henri ystävät, jakso 5 lähti juuri käyntiin. Kiitoksia Seppo. Ja haluan vielä lisätä tähän sen verran, että Painajainenhan ylennettiin nyt uusien valaistusjärjestelmien myötä valaistuspäälliköksi. Ai se on valaistuspäällikkö. Valaistuspäällikkö ja pikkasen nousee sinne niinku. No niin, sit meillä on niin helvetisti asiaa, mä vähän juoksutan tätä. Ja sanon vielä sen verran tähän, että ilo uutisia, Julma-Henri ja ystävät, on noussut Apple Podcasts jonkun satun listan sijalle 2. Eli olemme Suomen toiseksi kuunnelluin musiikki. Mikäli ei. No mitä sä kehuskelet, me ollaan toisessa. Asiaohjelma. Pitää olla jotain vielä saavutettavaa. Niin on, pitää. Niin, ei voi heti sellainen saavuttaa kaikkea. Ja sitä tästä aasinsiltana, niin käykää laittamassa kaiken maailman tilausnappeja pohjaa ja hyviä arvosteluja ja lähettäkää rahaa. Sinun mainoksesi tässä. Vittu, tää on pelkkää noin. Kolmata päiväduunit ihailu. Sponsored by money. Kyllä. Niin mulla on hieno aasinsilta, millä mä lähden, koska Kasperin kanssa mekin ollaan way, way back tunnettuja. Muun muassa sit Kasperin Sitä ei kestä -videossa minä esitin vartijaa erään tämän nykyisen apulaiskaupunginjohtaja Paavo Arhimäen kanssa, eikös niin? Jep, näin. Käydäs tää Paavo-homma nyt sitten läpi. Paavo Gate. Eli mä heitän näin, että meillä on 3, koska me olemme kaikki salaliittoteorioiden ystäviä, niin mä luulen, että tää tulee menee niin, että mä kerron ensin mun oman teorian, Kasperi sit on oman, tai katsotaan yhteneekö ne on. Kaikki teorioita me ei tiedetä todellakaan. Juuri näin. Jep. Ja sitten, ja Henri mun mielestä sitten hautaa, koska Henrillä on niin briljantti teoria, että tää homma on niinku tapoteltu sillä. Mä itse en oo kuullut sitä vielä, mutta mä uskon, että se on ehkä paras. Mulla on aika hyvä, mutta... Joo, se tiputtaa sen kyllä ihan salettiin. Niin mun teoria on siis tämä, että tämähän on julkisuustemppu, millä vasemmistolle hankitaan nuoria trendikkäitä hipsteriääniä, koska se on kun Paavo on rebel. Ja just seuraavista syistä. Vanha graffitimaalari osaa kyllä skautata, eli tiedustella paikat etukäteen. Yes. Se on ihan ensimmäinen askel hyvässä graffitissa. Paavo tietää tämän. Niin miten sitten
yhtäkkiä täysin epätietoinen junasta, toi on kardinaali virhe graffitimaalarille. Mm. Ja mitä helvettiä ne vartijat siellä keskellä ryteikköön nyt sitten? Jep, ei ole enää stop-töhryillä. Niin, jep. Mitä helvettiä. Et tota, tässä on niin monta tämmöistä heikkoa kohtaa, miten mä näen, että toi on ihan laskelmoitu temppu haalia nuoria urbaaneita, hieman rebeleitä äänestäjä ja juuri sellaisia vasemmisto haluaa. Teoria päättyy. Sun vuoro. Me kohtaa, tämä oli sama, mä arvasin, että meillä on hyvin samanlainen. Me itse tämä liittyy siis siihen, että tässähän niin kuin Suomen poliittisella kentällä herättiin viimeisimpien vaalien aikana. Niin tapahtui tällainen, että siis kaikki muut persuja lukuun ottamatta havahtui siihen, kaikki muut puolueet. Että vittu, nuoretkin äänestää ja ne saa kaiken tietonsa TikTokista joltain Sebastian Tynkkyseltä. Joo, joo. Eli tietyllä tavalla sen jälkeen, mitä alkoi toimia Minja Koskela, yhtäkkiä ollaan niin helvetin vittu räävittömiä jossain TikTokissa ja aletaan tekemään niin sanotusti vähän niin kuin shokeravampaa sisältöä. Kyllä. Ja siihen liittyy tämä, mulla on ihan sama teoria. Tämä on laskelma, mutta samaan aikaan mä just vähän kysyn sitä, että onko niin, että, tai jos toi on laskelmoivaa, niin se riskeeraa kyllä ihan saatanasti taas sitä vanhempaa niin kuin ikäluokka niin kuin äänestäjää. Et siinä mielessä mä vähän kyseenalaistan, mutta mä itse mietin ihan samalla tavalla. Niin en mä usko, että ne lopettais vasemmiston äänestämisen, ne ehkä äänestäytti silleen. Mä näen ton ihan, että esimerkiksi näin, että mä sanoinkin Henrille tuossa matkalla jo, että toi on kuitenkin, se on poliittista peliä, se on sallittua myös Paavolle. Niin, eli kyllä, niin kuin, kyllä. Jos noi kaikki muut saa kusettaa suut ja silmät täyteen, niin todenpuhuja ei vaan niin, pärjää. Ja Paavo kuitenkin pitää ikään kuin erittäinkin, että graffiti on kulttuuria ja futis on kulttuuria. Ja sen takia se myös vähän ehkä niiden huligaanien kanssa ainakin hengaillut futismannissa. Joo, niin kuin muistetaan, että kulttuuriministerinä ollessaan Monspille heitti palkinnon. Just niin. Että respekti. Kyllä. Mä luulen, että me ollaan esitelty tää meidän. Okei, joo. Mä en vähän laajentaa tätä. Mä otan kiinni tuosta Kasperin jutusta. Mun mielestä tää on ihan selkeä keissi. Paavo on ollut juhannuspäivänä terassillaan humalassa. Aurinko on paistanut häneen ja hän on juopunut. Promillet on nousseet. Ja totta kai on käynyt nyt niin, että koronarokote on aktivoitunut. Aha, aurinkon ja humalatilan niin kuin yhdistelmästä. Hän on menettänyt hallinnan, koronarokote on ottanut hallinnan hänestä. Aurinko reagoinut niihin, mitä ne on ne, mitkä aurinko on reagoinut? Jotkut solut. Niin. Solut. Teilisolut. Peilisolut on aktivoituneet aurinkoon ja fotonien armottomasta pommituksesta. Puolitietoisena tunneliin ja häntä on käsketty maalaamaan. Hän on taantunut lapsuuteen, maalannut pasinan. Ja näin tämä koronarokote toimii. Ei, tämä ei ole se teoria mitä, koska se on ollut jurrissa siellä ympäri päissään maalaamassa jätkien kanssa. Se on koronarokote, joka tässä on taustalla. Mulla on ollut samanlaisia. Sulla on tullut myös samanlaisia. Tulee semmoisia puberteettisia purskahduksia. Siis minä en ole vastuussa niistä. Siis. Joo, joo. Millään tavalla. Mä oon itse pitänyt ennen koronarokotetta, se oli aina Tsernobyl. Tietyllä tavalla. No, että aina kun, että miksi mä tein näin. Mulla on täsmälleen sama. Mun äiti oli sen laskelman alla. Siitä hän on odottanut, niin kuin, tai joskus ennen sitä tai näin, mä oon kanssa miettinyt, että voi olla se, nykyään on nanobotit. Joo, ei ehkä nähdä samassa, että vanhenee ollenkaan, ootko sä huomannut? Joo, mut siis, meillä on sopitun outo, se on Tsernobyl, koska siinä on se on, koska jätkällä on täsmälleen kela sama, kun me etsotaan vittu kohta 50. Sut puuttuu muutama leivo ikään muu ei kestää. Ei, justiin. Kuulet, siis pari harmaat karva, mutta nekin on muuttumassa taas mustaksi. Just näin. Joo. Monet vanheni ennäköisesti Tsernobylin takia, me kaks. Me voitettiin. Me voitettiin tää lotto. Arhinmäki hävisi nanobottilotto. Kyllä, siis se tai katsotaan nyt, mihin se vaalitulos sit menee. Että niin. Aivan. Se voi olla, että se suosio nousee. Mut Arhinmäestä vielä, se on pikkas. Mä näin sitä itse asiassa tossa reidi kuukausi sitten, ja sitten nähtiin just somessa. Mulla oli että itse Paavo, on makea äijä, mutta on se vähän virkamiesmäistynyt, niin kuin ulkoisesti. Niin toihan freesas Paavon niin kuin meinin ihan täysin taas. Ja graffitihan nykyään taidemuseoissa. Se on koko perheen harrastus nykyään. Kulttuuria, sitä arvostetaan ja huutokaupataan tuolla. Meidän täytyisi olla onnellisia, että tällainen
Suomen Banksy ilmestyy. Vähän käänteinen, kun nyt kaikki tietää. Ei kun se on oikeasti 3 promille jurris jätkien kanssa juhannusaattona ja sitten kun ässät tulee sinne, niin sitten sä tajuat, vittu, mä oon kehapuolesta. Ei, siinä on käynyt tämä niin sanottu niin kuin Sanna Marinit. Eli tietyllä tavalla sä tajuat sen niin kuin pienessä nousuhumalassa, että itse asiassa sulla on valtaa. Ja sitten sä muistat vaan sen, että sulla on valtaa, eli sä oot vapaa. Onks näin? Siinä unohtuu se vallan kääntöpuoli, että myös sä oot täysin. Sä no niin pitäisi tehdä, mutta sitten myös, että kun jätkä on kuitenkin hoitanut laillisia saatanan graffitiseiniä Itä-Helsingin täyteen. Mutta siksi se on okei, okay, että se menee laittomaan, koska silloin se tekee graffiti. Niin, se on graffiti. Yep. Eli just näin, ei laillista graffiti. Se on muraali tai niin. Taideteos, mutta graffiti on aina laiton. Kaikki on hyvin. Siihen tilalle kyllä saadaan harmaa seinä. Kyllä. Ja kaikki on hyvin. Tai sitten nyt tähän Helsingissä riehuu tämä siis käsittämättömin oksimoroni. Tämä vittu natsigraffajengi. Tiedätkö sen? Siis täällähän on vittu natsigraffajengi. Älä saa. Onko hyviä? Ei onneksi. Ne tekee siis, niillä on sellaisia tota, sapluunaduuneja. Tai stensiä. Missä on niin joku hailaava Hitleriä ja jotain tällaista näin. Mutta sitten on käynyt tekemään graffitin. Nyt onneksi jyrätty tosi määrätietoisesti. Joo. Siinä luki vielä 420 siinä samassa. Sitten mä sanoin, mitä vittua, niin kuin, 420 ja natsit. Sitten se on siis Hitlerin joku syntymäpäivä. Niin onkin, 420 on Hitlerin syntymäpäivä. Siksi ne heittää sitä. Niin kuin, mutta sitä ne ei, niin Helsingissä saa vittu 420 graffajengi kyllä, mutta niin näillä on siis jotain just stensilimenoja. Se on kyllä aloittelijahommaa, tuommoinen sapluunan juttu, että kyllä niin siinä täytyy niin kuin treeniä. Ja toisaalta, jos se on niin kuin poliittinen kannattelu, niin mun mielestä se sapluuna on melkein parempi, mutta niin on käynyt tekemään myös ihan graffua, mikä on taas sitten ihan vitullista kulttuurista omimista, jos on vielä itse joku nasu. Niin, ja täytyy muistaa, että, niin kuin, että itse Rovaniemellä, ei Romaniniemellä. Joo, ei. Vaan Rovaniemellä syntyneenä saksalaiset natsit poltti minun kotikaupunkini. Miksi vitussa tänne jotakin saatanan natseja halutaan? Ja siis se on maanpetturuutta, painukaa natsit. Ja mä vaan kuulin, että se grafujengin pomo ei edes ole Suomesta. Siitä jotenkin aika vitu erikoista, että se, mistä vittu se sen. No, mutta muistakaa jyrätä natsien biisit. Jättäkää Arhimäen biisit seinälle. Joo, ja Paavohan jyrää niitä kans tietenkin. Totta kai. Terveisiä. Totta kai. Mutta tää nyt käytiin, tää Paavo-homma on nyt siis saatu alta pois. Joo. Niin, Henkel oli paras. Joo, kyllä se oli paras. Mä ehdotan, että tässä nyt tätä Suomen historiaa ja kaikkea muuta nyt käytiin läpi. Ei edes käyty, mutta joka tapauksessa mennään graffiti-biisi-aiheeseen lyriikkaan mahtavasti. Aliarvostettu Laineen Kasperi tässä niin kuin Suomen historiaa reflektoi Joe-biisin kautta, eli seinällä olevan graffitin kautta. Kuunnellaan tämä kappale. Tämä on niin kuin parhaimpia vittu biisejä, mitä löytyy. Laineen Kasperi, Joe-biisi. En edes muista. Kato kivikasaa, jota paloksi sanotaan. Suut auki valvottaa, pihalla katulamppu, nokkos puska, kaunis on ruska tähän vuoden aikaa. Tossa on superen pari, kuusetukset sitten, vieressä tunnelissa, seinässä graffiti rippeen. Siinä lukee jou, ja punaisella lama, ei arvannut edes jou, mitä piti tulemaan. Kadut on tyhjänä, ei liiku edes vartijat, nosturi hartijat. Hiljaa keino tullessa, nousukaudessa uudessa, purjehdus kenkiin niin kuin tulevaisuudessa. Jou! Ja kansan kansalliskrapuloissa, TV-sä edessä, mäki hypyluvoissa. On yhtäkkiä kadulla takaa hevejä, kulta tuli, Sarajevo kasvitelejä. Kissi kuulee, klan rokki, kissi mäntyy krue, noppi ole viidesti cool, aidosti krue. Sama vanha aurinko laskee länteen, mutta kun se nousee, kuuluu ääni MMT.
ja nuskaa taas vajoo. Joku muuri puretaan, Neuvostoliitto hajoo. Köyhtyy sama perhe samassa talous. Eikä vapauteta kettyjä, vaan vapauteta talous. Se näkee niiden taantumat, takatukat, valossa turheilusukat, niin nopeasti unohtuvat. Presidentit vaihtuvat, krapulat haihtuvat. Johtajat liovat, mutta duunarit taas laittuvat. Eikä me aikaakaan kun kuulun nostuni melu. Lipun liehu tuulessa, mut nyt niin sukee EU. Tuusut jäävät päälle, miksistä psykokaupoiks? Hyvin menee tehtaat ulkomaille kaupoiks. Kadu tyhjenee ikkunassa TV, talto stereoissa jumputtaa tekno CD. Kun tunnelissa sama funkin joupiissi, kuule huudon. Mestareita, se kuulee ku puhelimista tulee luure. Toistaa ku siirretään Singapore duunee. Juustosta chissi, tappelusta bifi. Tötsystä hiisi ja helposta iisi. Mene laajussi, jolta kun setetti sato. Marssi sotamies, jota soti sotanato. Se haistaa, katalu satoni katku. Oita kahta kyppi on se mikä äsken oli satku. TVs tulee totta, vartijasta notta. Suomi taas uuden mestaruuden ottaa. Tunnelin tulee valvonta, kamera kulkija turvaamaan. Pyritään ostos keskis perheen kuulun surmaamaan. Kadut tyhjenee, aukes fasi vlogit. Oppi räppä suomeksi Amerikan vlogit. Ja vaikka pääministerikin alko flossaa. Jo pilsi on edelleen tossa. Ei niin Gustavo Budimainen biitti, vaan vaikka mä kerron. Siinä on törkeä, hyvä biitti. Joo. Chatissa kysellään, onko Kasperi paikalla? Kyllä. Kyllä. Katon tässä. Ihan livenä. Koko illan. Täällä on. Kyllä. Maybe it's, mikä se oli? Maybe it's Chernobyl. Maybe it's born with it, maybe it's Chernobyl. Yeah. Maybellinin mainoksen melodia. Me voitettiin tämänkin ehtiä, yeah. Mutta kyllä heti. Ei tarvi Maybellinia kuin Chernobyl. Jumala. Tähän pitää sanoa, että nyt on tänään kulkee. Nyt, yeah. nyt on eeppisen jakso aineet. Onko, vissu hyvä. Kyllä, kyllä. Mä tukotan kannuun, mä tukotan tussiin, mä tukotan metrot ja mä tukotan bussit, mä tukotan seinät ja mä tukotan stopet ja mä tukotan vittu losses, tukotan nopees. Tukotan fillaa vittu aamulla ja illalla, mä duunaan vittu sillan alla sekä vittu sillaa. Duunaan nopeesti, duunaan hies, mä duunaan koska noin pum pum moido. Jep. Tämä jo. Kommentti, joo. Joo. Mut joo, biisi oli Lappeenrannassa eka biisi. Tai se on periaatteessa eka biisi, mitä Meitsi on tehnyt. Helvetin hieno. Et se on sellainen jää. Nyt se on buffattu vittu. Mutta niin kuin se Meitsin kotimatkalla, niin siitä meni. Mistä se oli siellä? Taipalsaaretien alla, kun mennään niin kuin kaupungin osa Pallo. Sieltä lähdetään kohti niin kuin Tyysterniemi Voisalmi, mistä Meitsi on Voiskasta. Niin siitä mennään periaatteessa isomman tien ali kun tunneli. Niin. Siinä oli makea, että Lappeenrannassa oli sellainen kasari niin kuin yksi jäävä, joka maalasi. Edelleenkään en tiedä kuka se oli, että se on ollut mysteeriä. Älä, no ihan siis. Sillä oli ihan stylit haulussa. Joo. Kaupungin eka grafu. Onko tässä samanlaista mystiikkaa kuin Paskakaupungin biisissä niin kuin Oulussa? Niin tietää, että kuka sen on aloittanut. Se on säilynyt muuta. Paskakaupungin biisi, en tiedä kuka on ensimmäisenä tehty, mutta sehän on sitä Kauko Röyhkän biisistä. Joo. Seinään. Mä muistan ensimmäinen Oulussa, ensimmäinen graffititaiteilija, joka oikeasti oli graffititaiteilija, oli semmoinen kuin Fondie tai Fonzie. Mä sanon selvää, kumpi se on, mutta niitä oli, että se oli niinku taivokas. Mä epäilen, että se oli joku yliopisto-opiskelijajätkä, joka niinku oli käynyt ehkä Jenkeissä vai kasarin lopussa Oulussa. Että siellä muuten oli jotakin metallikaa ja kirjaa kuoroja. Joo, just niin. Messakirjoituksia. Niin, joo. Mut sitten oli se, ja sillä oli niinku, se oli ihan eri keimeistä. Vittu kauan, joo. Joo, mutta onhan joo itselläkin on toi vuonna 87 ekat tagit. Ei vittu, joo. Ja, mutta ekat biissit toi vuonna 91. Joo. Ja ne oli sit isot. Mä vedin ihan perus laddu musta roina
dabiin. Joo. Dabipiste, ei mitään krumeluureita. Tämähän oli, me itse Lappeenrannasta alettiin käymään silloin ennen internettiä, kun Skedepunkkiin soitettiin, niin sitten soitettiin ympäriinsä. Silloin vittu, siis Helsinki oli ihan kuin Berliini, mulla meni aina joku 4 rullaa kamerassa filmiin, kun käytiin kaikki Pasilan galleriat ja kaikki. Mulla löytyy kaikki vanhat Beast-rummit ja rasterit Pasilasta. Ai, klassikko. Kivenlahteen ajettiin erikseen kuvaamaan Aktoniin, koska se oli siellä, se ei silloin ollut, niin teki jotkut aitopäät. Sit me itse tunnettiin siis näitä Viljakaista ja näitä silloin niin Friendin kautta. Ja Aktoni ei nauttinut sellaista niinku supercoolia, mutta sitten Lappeenrannasta käsin ei ollut mitään sellaista, että se Helsinki-klikkejä. Joo, ei tiedetty, että nähtiin vaan fanboina kaikki, niin vittu se Kivenlahti oli sairas sen Aktonin jäljiltä. Oli, ja sitten Aktonihan vittu jengi oli ihan raivoina, että se tahallaan oli saatanan palvontatekstejä niihin aina. Sitten teki vittu biisit, sitten siellä on kuin vittu kauhean worship the devil, niin jengi oli, miten se rupeaa, ja sitten kun se jengi alkoi ottaa pinnaa, niin sitten se vaan pahensi sitä. Joo, ei just joo. Se CDC-jätkät voinut sietää ollenkaan. Joo. Ja sitten mun mielestä sit nämä tuli Pyrokkia. Ketäkö siinä oli Pyrokkia, Midas ja jotain tällaista. Tuli Lappeenrantaan ja käymään sitä meidän treenikämpällä vittu. Sellainen jengi, siis mä oon ymmärretty sanakas, mitä ne puhuu. Jengi oli sellainen, että passaa B-sanea. Sitten pumppas chillumiin, siinä oli joku sellainen goa-vaihe päällä. Ja opetti meille siis kaikki trikit sitten. Ja pari viikonloppua aikaa, niin kuin sanotaan, että teillä on näitä, siis meitsin mutsi oli Anttilas duunissa, ja sieltä sitten käytiin, se oli vitu suosittu tänne matto-osaston myyjä. Niin sitten käytiin, tietysti kun oltiin hänen niin poikia, tässä friendien kanssa, niin kuka ikinä epäinyt meitä siellä. Ja sitten opetti just, että tee paita tuonne vyöalle ja sitten tuosta duplihyllylle ja täyteen niin kuin toi. Ja sitten alettiin täyttää treenikseen niin kuin kaappeja. Tyhjennettiin käytännössä Anttilan duplihyllyselle treenikselle. Ja sitten ne kertoi, että sitten käytiin noista turtlevakseista. Vahasuuttimet, niin sä oot nykipättiin. Kato, kun ei Lappeenrannasta saanut mitään gearia silloin. Että kaikki duunasi jollain maston modella ja se on semmoista käppästä AT-meenikkiä. Ei ollut skarppia. Ei linjaa. Mutta sitten vittu, kun me saatiin tietää se turtlevaksi, kun Lappeenrannan biisien taso vaan sellainen lävähtää sellainen. Me käytiin siis noita hiuskiinteistä kaikista. Joo, niin, joo, me käytiin jostain satan, ei Tokmanni, mutta joku säästöpörssi, mikä se silloin oli. Niin sieltä vai kaikista. Kaikki testaa. Niin sieltä löytyi väliliha saatana vielä, nehän oli aarteet silloin, niin löytyi oikein, sitä putsattiin ja pidettiin hyvänä loppuun asti. Ja nykyään niitä saa muutama sentti. Niin. Jep. Niin ja sitten haastetaanhan, että mitenkään niinku jotenkin olisi tosi siistiä nähdä, mä puhuin itse asiassa Timo Luukkoselle terveisiä, Dekovärille, Aleksis Kiven katu. Smufa on siis stadin paras maalikauppias. Joo, se oli melkein eka sit, missä olet. Joo, Smufan meistä, niin Smufallehan mä ehdotin, että hitto jos pistettäisiin proggissa, kun siellä käy kaikki stadin peintaajat siellä Dekossa, niin antaisi aina suuttimen niin kuin sponssina, jossa lupaisi bommaa vähän Paavoa omaa kaupunginosaan. Tiedätkö, kuinka stadio olisi tukotettu Paavoon? Jesus Paavo. Paavo, joo, just pelkkää Paavoa. Sitten se kelasi, että se voisi, kun se teettää itse niitä kannuja, se voi tilaa. Että se voi Paavo-lekoja. Tehdä. Niin, free Paavo-kannuja. Kyllä. Tämä oli niinku suunnitelma, että katsotaan mitä tämä on. Paavo All City, joku sellainen helvetti. Kyllä, kunnon ja sitten mittatila on roina. Just oikein Big Paavo. Siis jotain dinitrolin massaa. Joo, sitä kuplivaa paskaa, joka ei valu millään. Paavo. Isoko potentiaali näin tässä. Jep. Jos täällä on haettu tällaista julkisuustemppua, niin mietitään, niin kyllähän kaupallistaminen on seuraava. Niin kuin, se on se. Niin merchandise on seuraava niin looginen steppi. Kyllä. Tähän luodaan tätä näkyvyyttä lisää. Ja tätä no, mutta onhan Tolini kannattaisi duunaa se semmoinen Che Guevara-tyylinen, niin kuin, siis, että se on siis myös symboli, se ikään kuin ikoni Paavo Feissistä. Niinpä. Joo, Stenssi. Paavo Feissi. Joo. Just näin. Mutta Tolinihan tuosta joku kato pääsi antamaan haastattelun. Terveisiä myös Toltalle. Niin. Mutta siinä, että kyllä se koko ajan tuossa tuli pieni tuommoinen haitti ja lyön veto, että oli syy mikä tahansa, esimerkiksi se, että se on ympäripäissään siellä vetänyt juhannussaattona. Ja mikä tuntuu paremmalta kuin hyvässä pienessä nousukkaassa? Pitkästä aikaa lähtee seinälle, laittomalle seinälle. Mä kyllä sen verran sanoin, että se satanan kerrostalo oli sen verran suora, että ei ole kovin päissään ollut. Ellei ole tosi paatunut drama, se lähtee niinku. Vaikka silmät kiinni se satana. Niin, mutta kuka väittää, että Paavo olisi ensimmäistä kertaa pappia kyydissä? Vai väitäksä nyt, että Paavo on sarjamaalainen? Paavo on... Se voi olla vittu niin Banksy. Oikeesti Banksy.
Nyt käydään kattori Paavo valtion vieraan, mutta alkaa... Samaan aikaan Berliinissä. Kyllä, just näin. Voi helvetti, avustajat, poliittiset avustajat. Vittu, se on Banksy, saatana. Ensimmäisenä Julma Henri ja ystävät paljastettiin tämä. Mikä helvetin takia joka ohjelmassa me puhutaan Paavosta? Ei me olla kyllä puhuttu vittu yhdessä. Paavo, Julma Henri ja ystävät. Joo, no ei, mulla on support Paavo. Support Paavo. Että tota, oli syy mikä tahansa, niin ei muuta. No on tässä niinku poliittisessa ilmapiirissä kyllä sitä aika hyvä vähän puhun niistä niinku ainoista fiksuista poliitikoista. No on mun mielestä... Tai ei vaarallisista, tuolla on niin vaarallista jengiä nykyään. Mä kävän sen puuteroimassa mun nenän, niin sit tota, samalla tässä voitaisiin puhua ihan uuden hallituksen, mitkä meidän fiilikset on oikeasti nyt, kun ne on laittamassa. Mutta pitää minuutin hiljaisuus. Just näin. Uuden hallituksen kunniaksi. Just näin. Vittu, joo. Mut siinä on mun mielestä kyllä kans aika paljon kelattavaa. Joo. Oh. Joutu kaatuu ja puuelta lokki kattoo, miten lokki lentää. Avaan silmät sit kun tämmöni loppuu. Koitan tottuu, mut en aio turtuu. Muista mihin jäin, mut en kerro niille mitä näin. Niin moni meistä täällä vois olla jo surussa surru. Rakenna taloja, sytytä sotia. Kato eihän se oo sen ihmeempää. Pohdin laki, kysy minkä takia. Samoille spoteille sitä taas mennään. Posti jatka ja hei, jättä jämätkö. Kato eihän täällä on muita kaereilla. Istu sillä alla savun taskussa. Kato miten edellään. Maailma näin kaunis. Jos maailma näin kaunis, on pakka laittaa silmät kiinni. Niitä poppos luori nopeeks, rakasta itses paskaks. Osta kaks, saat vain yhden. Tavoittele vuoroa syrjälkeen. Anna muiden tuosi taiteensa pois. Mut jäite tänne. Sama viiva, alus ja lopus. Täällä kävijä yhtä vitun häviä. Ja seitsemän oikein, kahdeksan väärin. Kaiken näköistä paskaa tähän käärii. Samalla tavalla uppoina korkokengätkin. Ei älä ole niin lähelle. Vahdin seini, maalaan niitä. Luulen olevani, en ajattele vani. Luulen olevani, en ajattele. Chatissa tullut Kassulle terkku ja hyvät sitten kävit heittää Hervannassa päihdepiknikillä. Joo, ja vasta virrassa. Kiitos. Sitten tuli kommentti ja täällä myös kerrottu, että Lahdessa on laitettu striimijakoon. Tähän kannustamme. Julma Henri ja ystävät, sinun mainoksesi tässä. Juuri näin. Ja pistäkää tosiaan tilaukseen sieltä jostain pitun nappulasta, mistä ikinä kuuntelettekin, niin pistäkää tilaukseen. Ja jos siinä voi arvostella, niin 5 tähteä on vähimmäismäärä, minkä pystyy antamaan tälle lähetykselle. Sillä me olemme menossa tähän. Risto Spotifyssa voi seurata, voi myös tykätä, niin tykätkää. Muistakaa painaa tykkäys. Totta, kannee tykätä. Mutta koska me ollaan musiikkiaiheinen asiaohjelma, menemme nyt musiikkiin. Mennään musiikkiin. Surraa hallitusta myöhemmin. Entinen Sten 1. Kasperi Laineen Kasperi Painajainen ja Julma Hiisi. Menemme nyt Kasperin musiikkiin. Eli sinä teet musiikkia. Kyllä, näin voisi tulkita. Kyllä. Miksi teit sen? No miksi tein sen? Varmasti siksi, että on aivan sairaan
huono onninen kaikissa mahdollisissa, niin kuin, että urheiluhan määritään, urheilu on kamppailu, se ei ole niin kuin liikunta, vaan siis ihan vittu kaikki urheilu, niin kuin kilpailu on niin kuin sinänsä urheilu. Ja meitsi on jotenkin sairaan huono ollut aina. Siis mä oon yrittänyt vaikka mitä ja ei lähe sellainen, ei vaan lähe. Ja musiikki on ainoa, mikä on lähtenyt. Piirtäminen tai niin kuin, sanotaan, niin kuin, että käsillä duunailu, kaikki vittu rakentaminen, piirtäminen, musiikki on aina mitä mä osaan tehdä. Kaikessa muussa mä osaan aivan vitun huono. Nyt alkaa jo osata vähän sellainen alkeita jostain, mitä nyt niin kuin 40 vuotta treenannut jotain ikään kuin vaikka koripalloa. Mutta sellainen, että mä oon niin kuin, se on ihan naurettava, raivotit voi kysyä, se on sellainen sääli. Mutta pelataan sitten vittu jatsia tai futista tai mitä vaan, niin raivot on seurannut pitkään tätä metsin niin kuin epäonnisuutta. Niin se on aina vähän sellainen, että ei vittu, mitä sä vittu. Ei natsaa yhtään. Mutta tämä musiikkihomma on ollut sun elämässä aivan helvetin pitkä, että sulla on tosi pitkä ura ja katalogi varmaan niin kuin, on yli 10 levyä niin kuin, reippaasti. Eka sieltä, oliko se HC:sta tai Punkista, mistä se lähti? On joo, niin just kyllä joo, jos kaiken laskee. Se on niin kuin 32 vuotta käytännössä soittanut niin kuin keikoilla ja tehnyt musaa. Eli tätä urheilijajuttuja tai sä ihan, mietit joo, silloin yli 30 vuotta sitten, että... No silloin joo, faija oli tota sellainen, että silloin oli frendeinä noita jääkiekkoilijoita sun muita. Ja tota, se sai säädettyä meitsille jostain niin kuin varusta. Esimerkiksi tää oli just yksi niistä kerroista, että sekin yritti saada musta jääkiekkoilijaa. Että se sai frendiltään säädettyä tota varusteet ja sitten se maksoi sen saatana kalliin jonkun, mikä siinä maksetaan se lisenssi. Ja tota, ei siinä monta viikkoa mennyt, kun sekin ymmärti, että lopeta vaan. Että ei natsaa. Mä muistan, että treenattiin sitä Saipassa siis vielä, että tota, se taso ei ollut mikään sellainen lähtökohtaisesti välttämättä mikään kovin, mutta ikäskin metsin vihasin sitä ihan alusta asti, sitä kaikkea vitun rääkkiä, kun siihen liittyy se lihaskunto rääkki ja tää. Ja sitten se treenattiin sitä kasia, luistellaan ympyrää niin kuin takaperi, tai siis luistellaan kasia takaperi tälleen näin niin kuin joo. Nopeasti. Ja sit vittu menee, alkaa mennä jengiin, meitä se on, ja sit maalivahtikin vetää täysin kamoin sohisipe, vittu. Tai sitten ei tää vittu, ei tää. Ja sit metsä on niin jotenkin semmonen, sosialisti on väärä sana, mutta mä oon siis sellainen, mutta aina sanottu, että mulla on niinku, mä vihaan niinku kilpailua. Mä vihaan semmoista niinku parempi, hyvä parempi vittu, huono hyvä, tällaista näin. Mä vihaan niinku kaikessa vertailua ihan vitun paljon. On edelleen se tosi allerginen, niin sen takia tietysti ei urheilusta oikein natsaa, kun siinä aika konkreettisesti sitä, niinku, sitä mitellään, että kumpi on parempi. Ja musta on niin tylsä ajatus, niinku, että kumpi meistä on parempi, vaan että jotenkin, mitä, mä oon ehkä enemmän semmoinen kelaa, mitä niinku erilaisia juttuja. Eli aika sellainen niin sanotusti taiteilijan luonne ehkä siinä, että on kiinnostunut enemmän niinku kaikesta, mitä ei ole vielä nähnyt, kaikesta, mitä ei vielä kuulu. Siitä, miten erilaisia asioita on, eikä niinkään sitä, että okei, sä teet noin, mä teen sen saman, mut paremmin. Musta tietenkin sellainen mielikuvitus, että tyylissä on. Eikä samaa voi tehdä. Ei niin, se on täytyy sen verran niin kuin, olla eri mieltä tässä asiassa, että ja antaa sulle ehkä ruusuja. Että nyt tänään viimeksi, kun kuuntelin näitä biisejä tähän lähetykseen, ja esimerkiksi tuo joulubiisi kappale. Mm. Niin eihän semmoista tee kukaan muu, että se on niinku, että sun kynä on, voisi sanoa, että ellei terävin niinku, mitä niin, mulle no, tulee mieleen tällä hetkellä. Mutta se on vaan meikällä, tai mä en just ehkä aja, mun sitä ei voi verrata, vaan se on niinku oma, niin. Oma juttu, että mulla on se oma niinku tapa. On, mutta sitä mä arvostan aina, ja sehän tekee artistin, ehkä jopa meitäkin ehkä yhdistää se, että kun sun biisi alkaa, niin sä tiedät heti, kenen se on. Mm. Ja se oma leimaisuus. Niin, eli se, ja nimenomaan se, niin että sähän on tuottanut, sä oot myös tuottaja, sä oot tuottanut mun ensimmäisen hittialbumin. Mm. Ja tota, oot tuottanut paljon kaikenlaista, ja sun omia albumeita sä oot tuottanut suurimman osan. Varmaan, että viimeisiä on saattanut olla jotkut muutkin tuottanut. No, Psykokaupoin tuotti niin kuin periaatteessa Bustavat budit. Joo. Mutta sitten, muuten sä tuotat joo. Itse ja sulla on aika tunnistettava se soundi. Mm. Että siinä kuulee, että sä käytät niitä tiettyjä samplereita tai... Kyllä, kyllä, joo. Tai rummuista. Mutta se oli niin kuin Laine ja Kasperi oli varmaan se prokkis, mikä silloin niin kuin, että oli tehnyt just niin kuin kaukas juttu. Ja sitten oltiin, niin kuin metsä meni Davos Studioille, sieltä just törmäsi tosi paljon eri niin kuin, Stigit ja tommosia noin ja näin, mutta sitten tota, sit alkoi maistua myös Kuosi tosi paljon, niin vähän sellainen kadottiin, tai tuli just semmoinen, että kukas meitsi on, vähän niin kuin kyssäris, Laineen kanssa tuli just vähän niin kuin se prokkis. Niin. Mä olin ihailu aina just tota, periaatteessa tota, että tunnistaa heti, että joku ihan siis jostain niin kuin,
no tietenkin jenkkiräpiset löytyy ihan älyttömästi, mutta jos mietitään niin suomikamaa, niin mulla ehkä ekan nousee meille just joku padding ja joku Ismo Alanko, niin mulla on aina niin, ihan niin, sitä niin. Samalla, että niin et mitä se musatyyli on, niin ei oikeastaan mieti, vaan ei, enemmän vaan. Se, että se on se, että tämä on ton tyypin tekemään. Taiteilija on taiteilija, niin. Niin sitten siitä tuli vähän niin kuin Laineen Kasperissa meitsi mietin, että nyt mä haluan niin oikeasti oppia kuulostaa itseltäni. Että siinä ei ole mitään, tässä niin kuin, että mun vähän kovempi jätkä, mun vähän vittu hurja, niin kuin mitään tällaista vaan. Ja ekoslevyssä vielä kuuluu, että se ei ole vielä mun mielestä niin kuin ihan auki. Mutta sitten se jossain vaiheessa tapahtui sellainen, että ei ole tämmöistä, nyt vittu, tämä on niin kuin, että nyt ei pelkää enää. Tiedän vaan sitä, koska itseä saa jengi pelkää ja yrittää kaikin keinoin niin kuin pistää vähän jotenkin niin kuin jonkun roolin taakse tai näin. Niin sitten siitä tuli just sanoa, että vittu, että olisi siisti. Ja sitten muutenkin, että se ei olisi niin kuin klassinen räppäri, joka on niin kuin jotenkin justiinsa kovempi kuin muut tai vittu sellainen, vaan että se olisi niin kuin ikään kuin rehellisempi kuin muut tai vähän jopa melkein niin kuin looserimpi kuin muut. Tai joku sellainen, että sen ei tarvitse olla niin kuin voittaja-ainesta, niin, siis vaan se, vasta, se voi olla sellainen maskuliininen ego. Just niin. Että siis joo, joo, hiffaan hyvin. Että siitä tuli joku sellainen prokkis, siitä tuli niin kuin peiliin kattomishomma. Oliko se niin, että tämä Laineen Kasperi lähti nimenomaan siitä Punavuoren ajoista? Joo, kyllä se niin, niin oli. Kaukas meni sinne Numbersille Davon leitelle. Joo, ja tehtiin siellä, se äänitettiin se lopuajan laulu 2006. Ja sitten sieltä sitten lähti Laineen Kasperi ja... Niin, periaatteessa aika samoihin aikoihin kuitenkin, jos Alkaida tehtiin 2007-2008. 2007. Meitsin Makkarissa, se on julkaistu niin. 2008. Sekin on 7, okei, okay. Niin just. No se on silloin ollut just niitä samoja aikoja, mutta on ollut periaatteessa kaksi eri. Että siellä Meitsin Makkarissa, missä duunattiin, tai se oli tämmöinen pieni, ei se ollut makkari, vaan pieni vittu koppi siinä niin. Flemarilla. Varallinen siis. Niin, siellä oli Pupukin oli jo Kani, Otto Kaniel eli siellä kanssa. Mutta tota, niin siellä niin kuin alkoi tekemään just sitä matskua, mikä oli just semmoista niin kuin nöyrää minää, tai sellaista, mitä taas siellä Numbersille jotenkin niin kuin niinku voino. Et siellä piti duunaa semmoista, että sä niinku lunastat. Ja niin, sitten taas siellä niinku omassa mestassa pystyi duunaa sitä niinku vilpit. No mistä sitten Outonauha oli periaatteessa sen varmaan huipentumaan sellainen, ettei välitä yhtään enää, mitä muut miettii. Niin mä kuuntelin myös tätä Outonauhaa, pahamaineista Outonauhaa, jota ei ole missään Spotifyssa eikä missään. Mutta tota, mehän tehtiin tosiaan yhteinen kuunnelma. Joo. Outonauha 2008. Ainoa kuunnelma, mikä on ollut albumilistan tyyli vittu ykkäs. Joo. Suomessa. Mä kuuntelin sitä. Kuitenkin luulin, että se on albumi. Kuuntelin sitä tänään, niin se aika härskiä tavaraahan siellä. On se. Itse asiassa voitaisiin kuunnella sitä. Mulla on ihan lyhyt pätkä. Kun semmonen pätkä, mä alustan tätä sen verran, että, tai Outonauhasta sen verran, että Outonauhahan kertoo maailman lopun hetkestä. Jep. On eri ihmisiä ja heille se maailmanlopun hetki koittaa. Siinä on erilaisia hahmoja. Yksi hahmoista on tämmöinen bändi, G-Unit Germany. G-Unit Germany, niin oli. Saksalainen rap-bändi, jossa on dance-elementtejä. Siinä oli Massive Dog ja sitten, mikäs vittu se mun hahmon nimi oli. Sitten oli laulaja Baby D. Baby D, laulaja. Niin joka ilmeisesti oli nainen. Joo, ilmeisesti. Tuota, chatissa jengi muistaa. Tää tulee heti lain. Jos olisit, kuka olisit? Niin aivan, jos olisit, kuka olisit? TV-visa. Eli kuunnellaan... Mä pääsin unohtamaan, mitä hyvin. Kuunnellaan tästä Outonauhasta viitos kappale, jossa tota, G-Unit Germany saa maistaa menestystä ensimmäisen kerran. Tässä he eivät vielä menehdy, mutta tämä on se ensimmäinen. Niin tämä on se, kun maailmanloppu ei vielä koittanut. Tässä heidät joo. Löydetään manageri. Mikä sitten se manageri? Teksasilaisen managerin nimi. Ja sitten oli Susan, joka käy läpi omaa seksuaalista identiteettiä. Hän ilmoittaa... Tää on kyllä mielettä. Olevansa lesbo tässä samalla manageri-miehelle. Mutta kun... Niin se on se manageri, siis onko se sen managerin vahvo? On. No nyt se mennään tähän. Germany. I still love the big, long, long, long,
is welcome everywhere. Everywhere is surrounding us. I ain't the way out of the bus. Y'all don't have to call your name. Your surname. If you don't have name, you don't have game. You just have to pray. The magic word. Sing it, baby D, baby D. In the feeling love is mitä vitu kova tää baby? Feeling of everything. Siis sehän osaa vetää sut semmoiseen todella outoon tilaan. Hän osaa. No, mutta niin. Siis kun te molemmat olette niin vitun kummallisia oikeesti. Niin no tota, tietysti kun te alatte kahdestaan happoille, niin kyllähän siitä nyt eeppistä tulee. Jos pitää tälleen niin ulkopuolisen näkökulmasta itse
silloin Henri tunsi jo, että oltiin tehty hommia, niin tiesi vähän etupellosta tällaista projektista, mutta jengi ei tiennyt. Ei tiennyt. Tämä niin, hupi oli semmoinen, että nyt pikku kalja päässä oli jotain Red Roomia, tiedätkö, foorumia. Päivittävästi jengi oli se, että mitä vittua tää nyt on saatava. Siis se meni ihan vittu hulluksi, kun siis siinä oli se, että sitä ei korjattu koskaan sitä tietoa. Joko oli bassofoorumille, että sunkin piti fiittaa tuolla outonauhalla. Joko oli siis omasta päästä keksinyt tämmöisen niin biisilistan ja fiitit ja kaikkea. Jengi odotti sitten, levykauppa X kopioi sen sieltä bassofoorumilta omille sivuille. Ai, tämän levy. Ja se ennakko tilattiin 1000 kappaletta CD-tä loppuun ennen kuin se ilmestyi. Ja siinä vaan sitten tajus sellainen, että niin. Ne luulee saavansa ton albumin. Vittu, voi vittu. Sitten meillä oli tässä samassa rakennuksessa, niin kuin tuossa edellisessä rapussa silloin työhuoneessa. Sä olet lähtenyt jollekin reissuun. Ja mä muistan, mä olin Taimaassa. Sä olit lähtenyt Taimaassa, kun se tuli ulos. Meitsi oli jäänyt tänne. Sä olit se ristillä. Mä olin sillä lailla, mä olin kadottanut itseni johonkin meditaation ja buddhalaisuuden, itämaisuuden saatana maastoon. Sitten kun on olemassa se meemi, jossa on se mummo siinä kuvassa ja sitä kysytään, mitä mieltä maailman tilanteesta. Ja se mummo vastaa, että mua kiinnostaa vittuakaan, mitä täällä maailmassa tapahtuu. Ja. Olen ollut 20 vuotta uskossa. Ja mulla oli se, että laittakaa ulos vaan. Ja sitten mä olin edelleen, tai edelleenkin mä allekirjoitan, että tämähän on vittu paras kuunnelu, mitä Satanan niin siis Suomessa on tullut. Suomessa, tämä on aivan saatanan hyvä. Vieläkin kestää silloin, aikaa. Sitten tuli vaan sellainen ilmiö. Mä istuttiin silloin, just tämän kaltainen päivä, kun tuli silloin, istuttiin tuolla meitsin työhuoneella. Sitten kuului ala. Siis se oli just sellainen, että silloin alkoi tulla, että jengi laittaa. Tuli jotain viestejä sun muuta, että ootko käynyt lukee just tätä vittu kaiken maailman Red Roomit sun muut, että, niinku, että vähän kuohuu. Joo. Paskat, niin että tästä tulee tämmönen asiakas, että, niinku, että jengi kokee, että niitä on huijat, että myyty tuote, mikä ei ole, että se ei ollutkaan musiikkia, vaan se on kuunnelma, on tavallaan eri asia. Sitten käveli vittu siinä samalla, jopa käveli kadulta, Nirsiankatuun pitkin käveli jotkut tyypit, ketkä puhuu siitä. Joo. Ja oli sellainen, vittu, että sä oot Julma Henria Laine, että ne on menettänyt varmaan järkensä. Naureskeli käveli, sä toisin, että ei vittu. Sitten mentiin keikoillekin, niin keikokin jengi tuli sellainen, niin otti olkapäästä kiinni. Onks kaikki hyvin? Kaikki hyvin. Oikeasti meni vähän niin kuin, itse oli, että ei vittu, täällä on oikeasti aika pieni, niin kuin, pieni on se raami, se odotusarvo, mitä sä niin artistina voit periaatteessa tehdä, ilman että se aiheuttaa pettymyksiä. Se on ihan jo väkevä suoritus silleen, että jos miettii, että esimerkiksi Henrin niin Alkana Finland, ne hullumat Alkana Finland-fanit tulee kysymään sinut, että onko sun kaikki ihan hyvin? Niin just, ne, kenen itsellään voisi kanssua. Hienosti, kyllä. Henri on jossain vitun luostarissa siellä ja sitten jätkä on täällä pakkoja jossain kongeissa. Jotain vittu, kaikki moi. Kaikki perässä vittu raahinen. Mulla itellä oli huija. Se oli vittu levykauppa X mokas. Mulla itellä oli siinä kohtaa, oli tullut Al-Qaeda Finland, sitten oli tullut niistä jänistä se SRITMT1 mixtape. Niin tavallaan se astia, jossa oli sitä kamaa, oli täysin tyhjä. Ja mulla oli myös sellainen, että mä en halunnut täyttää sitä. Niin mä en just halunnut enää tehdä semmoista ollenkaan. Mä Kasperin kanssa lähdettiin, mun mielestä me lähdettiin eka tekemään jotakin musiikkia, mutta sitten todettiin, että me halutaan tehdä tällaista. Tää oli hauskaa. Niin se oli, kyllä sitä syntyi jo siinä niin kuin Al-Qaedaa tehdessä, kun se oli kuitenkin sellaista periaatteessa, että okei, niin kuin naputetaan levy loppuun, saa niin kuin jäptiä tekemistä, niin siinä syntyi kaikkea tää niin kuin läppää ja erilaiset löytti, mistä jotenkin silloin jo oli vähän se, että voisi joskus tehdä. Niin. Mun mielestä sieltä jotain sikailua, jätkä heitit jotain älyttömiä just noita hahmoja ehkä siinä, kun otit jotain tuplauksia naulalta tai apinalaitoja. Niin jotenkin sieltä tuli ehkä, jotenkin se jäi kytemään, että tos siisti tehdä tommonen levy, millä ei, niinku, ei oo tuotantopaineita, vaan se olisi vaan ihan mitä huvittaa. Joo. Ja myös vähän se kuunnelmamaisuus siinä. Metsä meni sit Ylelle kerran duuna kuunnelman, siis duunihomma, kun tein noita äänisuunnittelujuttuja, niin siinä työhaastattelussa mä sanoin, tai semmonen haastisosio, niin mä sanoin, ei mulla oikein mitään CV:tä nyt on messissä, mutta mä oon kyllä Suomessa ainoa, kuka on tehnyt kuunnella, mikä on albumilista kärjessä ollut. Kyllä se varmaan ihan ok. Onko se hyvä? Niin, sitten pääsin tuunnella. Asia, kyllä. Ja siitähän Hesarissa oli joskus joku ihan siis, niin joku kirjoittanut, että kuka toimittaa, se oli, kuka oli sellainen, että tämmönen on olemassa, ja tää on ihan vittu briljantti. Se oli sellainen niin positiivinen, kun sitten tuli niin paljon negatiivista. Niin kuin, kun tuossa mä osallistuin silloin itse siihen keskusteluun, mä muistan, kun internet räjähti, että mä sinne, kuka vittu teistä on menee sanoa taiteilijalle, niin, mitä ne tekee? Siinä se kysymys lopulta on. Ne on pizzakuskeja. Niin. Ne tekee asioita, joita me ei osata odottaa. Se tekee taiteilijalle. Just niin. Ei me olla pizzakuskeja, niin sen mä muistan, kun siellä oli se hirveä itku. Meidän YouTube-liven chatissa niin palautellut
pelkästään positiivista. Okei, okay, on ehdottomasti paras niin kuin Darra, taustanauha on, outonauha, tää löytyy CD, tää löytyy hyllystä ja ihan siis pelkkää 100%. Onko se perkele Spotify laitettava? Laitetaan sen. Toisaalta se nauttii legendastatusta, kun se ei ole. Mä just kaukaakas käytin, meillä ei ole yhtään biisiä. Joo. Spotifyssa niin kuin, kaukaisin biisiä. Me päätettiin, että me ei tullut laittaakaan. Se on vittu mietitään tietyllä asia tavalla niin kuin, törkeätä nykypäivänä, että jos ei vaan ole biisiä saatavilla. No hei, tehdään nyt sillä lailla tässä kohtaa. Mä vaan yhden biisin soittaa vähän niin kuin Kasperin nykyhetkeä, ja sitten jutellaan nykyhetkestä hetkiä. Päästetään sut sitten lähteä Tampereen keikalle. Tehdään. Just näin. En sovi ihmisen standardiin, vissiin liian jäässä tää party. Jokainen kai eri tehtävä saatiin, tyhjä karko, vaunu, vanha jaati. Vieressä makaa kun jalla kulje, joo kaikki ok, jos silmät sulje. Niin kuin purje, nosta nää housut, joka sadannen ne laskelee. En mulla kertoo oikeesta väärästä, en hiffa mitään, mitä tulee tähän galaksiin. Bitcoinien hevosvoiman määrästä, kiikan tyyppi peilissä kuin Prisman vaksi. Lokakuussa yritän estää taiva kanta tippumasta. Ajatushahmo poistui ikkunasta. Sparoviaska etsimässä Atlantikse-areta pikkurilasta. Selitä todellisuus näin huuraava. Mitä korjata jos rikki koko kaava? Osansa on saanut laita laastariin. Jos tulee haavaparo, lattia on laavaa. Lokakuussa vaikka sielu on kovaa, oli välis lokakuussa. Päätä tee paitoina, mitä sano tällaisina aikoina kaatosateessa itselle aitona pysyä samalla kuin kaikki niin laitonta. Hiljainen ilta, elämä poissa paikka, sekä mitä poikkeus olekaan. Vastaus joissain noissa varjoissa, maita aitotunnille päällä liian koleaa. Lähemessiin planeetta pyörii, eni meissää töyspressiä, jääkää menneet, jääkö tulemista tiedä, näin niitä roskiin viedään. Okei, mikä keissi? X määrä aikaa, ei landuuta ja aika space mesta. Yksi on puuta, sillä kaksi nappaa testaamassa. Ootko oikeesti vapaa talossa? Huimassa eläkseen kuulemassa tuparessa frendi, duuni, frendi, sisko. Jotain sanomassa, mitä huomenna ei olemassa. Jätä jäljen seinään tän duumin diskon. Vaikka sielu on kovaa, tuolen välis lokakuussa. Nähkää punainen atlas, ylhäällä on enakuussa. Vaikka painon lukotin, siellä asuu vielä joku. Sen oman naapurin seinä meikän sotuu. Lokakuussa. Vaikka sielu on kovaa, tuolen välis lokakuussa. No niin, Juha eri ystävät, jakso 5, vieraana Laineen Kasperi, Seppo XT1 ja kuvaus- ja valopäällikkö Pentti. Mennäänpä nyt sitten nykyhetkeen, tässä ollaan... Sinun mainoksesi tässä, niin mennään. Kyllä. Juha eri ystävät, sinun mainoksesi tässä. No niin. Tilatkaa kaikki mahdolliset jutut. Jutut, klikatkaa kaikki ja jakakaa. Jakakaa, klikatkaa, jakakaa, klikkaa. Niin, mennään sitten tähän asiaan, eli mitä nyt tapahtuu? Missä mennään nyt? Nyt tapahtuu semmoinen, että nyt pitäisi suoriutua tästä kesästä,
niin kuin sellainen, tai just, ei just suoriutu, vaan elättää kesää, ei just suorittaisi, vaan niin kuin fiilistelisi mahdollisimman paljon, mutta kyllä tullut jo fiilistelty, meillä oli ihan, vitusti kaikkea niin kuin siistiä semmoista friendien kanssa festareiden järkkäämistä ja just kaukas reunion keikka, eka viiteen vuoteen tai neljään vuoteen. Ja se oli se HC-festi ja joo, se sitten sinne järkättiin, meillä on siellä semmoinen oma stage, sitten Linnunradan rinnepaari ja sitä raksataan friendien eka viikkoa ja pidetään hauskaa, sitten pyöritetään ikään kuin sitä stagea vähän niin kuin semmoinen baarialue. Siellä oli taikureita ja vittu muotokuvamaalareita ja burleskitanssijoita ja räppäreitä. Se on semmoinen poikkitaiteellinen, ikään kuin se on festari sisällä. Ja sitten kun se HC-festi on niin kuin kuitenkin aika perinteinen musiikkifestivaali siinä mielessä, että me haluttu tehdä tommoinen, että meillä on niin kuin meidän stakeen noudattu niitä konventioita. Että se on niin kuin käsityötä sellainen, että kaikki on tehty aika pitkällä käsityönä. Se on siisti semmoinen perinne ollut. Niin tuon räppäri Ryin kanssa aloittu sitä silloin aikoinaan ideoimaan ja niitä sitten tehty. Meillä on hyvä posse siinä. Sitten pitäisi tähän, tuossa kun just äsken kuullut kappaleen albumi Rare tuli tehty, niin siitä tuli vähän niin kuin kaksi osaa, niin mulla on siitä sitten tulee toinen osa, mikä on sitten semmoinen, voisi sanoa niin kuin aika vastakohta. Ehkä mulla just oli semmoinen klassinen juttu, että sulla on vittu yli 20 biisiä ja sitten pitäisi niin kuin yrität saada niistä semmoisen majesteetillisen albumin, kunnes tajuu, että kannattaa jakaa tyylilajillisesti ne kahteen ja niin vähän aiheellisesti myös. Nyt tulee sitten semmoinen, tulee vähän niin kuin kevyempi levy, niin sanotusti, että siinä on aika paljon semmoista iisejä biisejä. Ehkä menee taas sitten sinne psykokaupoin tyyliseen enemmän, että on vähän enemmän mennään. Se ei ole ehkä ihan niin ysäriä, mutta siinä on niin kuin semmoista melodisuutta ja räppiä ja sitten mulla luulen, että siinä on aika vitu kovia biisejä. Mutta mä oon sellainen koessoittanut, niin siinä on sellainen, että tää Rarehan oli selkeästi semmoinen, mä itse pidän sitä niin kuin vitun onnistuneella levyllä, mutta sitten just yleensä, mistä itse pitää tolle, niin se ei välttämättä muille aukeen niin laajalti, niin tää, se vähän ehkä sellainen niin kuin meni, tuli niin kuin jengi on vähän ohinukkuseen, ja sitten se tuli just joulukuussa, ja jotenkin varmaan just joku Kettomas teki samaan aikaan jotain, tai jotain, mutta niin kuin, että se on sellainen itselle priimalevy, mutta ehkä just tuli tiputettua jostain syystä ne kaikki niin kuin kätsimmät biisit pois siitä, ja nyt mä oon sitten tehnyt niitä loppuun. Ja siellä on tullut mielenkiintoisia fiittejä, aika paljon itse asiassa siellä on niin kuin hyvät, on saanut myös tosi siistejä mimmiräppärin fiittejä, jos junnoja, ja sitten siellä on tulee myös tälle 7 miljardia soluttautuja biiseille, tulee nyt 8 miljardia, tulee päivitetty versio. Päivitetty versio uudella tulokulmalla, että se on nyt, että mitä nyt ikään kuin, mä ehkä miettinyt, että miten nyt just tekisi tommiin, sen niin kuin 7 miljardia niin tässä ajassa. Että niin kuin se on, itse dikkaan siitä. Aika makeilija. Joo. Sähän nyt sieltä ajautunut sieltä undergroundista vähän niin kuin laajempaan levitykseen. Yksi päivä mä avasin telkkarin, niin jätkä räppäs siellä sotana jossakin. Niin se oli tällainen. Se oli, mutta vitsi, se oli magea idea. Siis se oli Bassoradion perustajien ja muun, siinä on muutakin jengi, mutta niin, ketä nyt on ollut niin Zapasnikki ja näitä, niin mä en tiedä, että saisi myös kertoa tästä, mutta kerropa näköjään nyt paraikaa tätä tässä. Mutta siis se oli niitten tämmöinen TV-kanava idea, mutta siinä taisi tapahtunut nyt joku ohjelmapaikka. Ne on ilmeisesti vaikeita ne lähetyshommat. Niin. Siinä ehkä kävi joku sellainen, että se ei nyt, en mä tiedä eteneekö se. Mutta joo, se oli siisti konsepti, niillä oli hyviä keloja siinä. Ja just ikään kuin jotain vaihtoehtoista tuonne niin kuin Suomen TV. Maailmaan. Niin. Mä tarkoitin sitä, että olitte Raipetin kanssa heittämästä Lappeenrata. Ai sitä, okei, no se, niin, se oli tosi Yle. Joo, ihan siis oli tämmöinen erillinen TV-kanava, missä meikäläinen on ollut läsnä, mutta se oli semmoinen hämy. Mutta sitten oli joo tämä Yle juttu. Sä puhut siitä, kun sä olit siellä toisellakin kanavalla. Joo, se oli se Bed. Siis se, jossa sulla ei ole, että saa vaan puhuttaa. Joo, niin kuin akapellana vedetään, vaan pelkkä semmoinen face listivalossa semmoinen. Joo, se oli kans mielenkiintoista. Se ei tullut edes mieleen, mä oon että heititte livenä sen. Se oli kans siisti se Ylen juttu, että kerrankin otti muun kuin, kun oli Lappeenrannan jakso, niin otti jonkun muun kuin Hynysen. Joo. Se on aina Lappeenrannasta kysymys. Hanna Pakarinen tai Hynynen on ne niinku, ketkä edustaa. Niin se oli itsekin vaan niin sellainen, että vittu, ai oikeesti, okei, tullaan. Kyllä, asia. Lappeenranta on kyllä mahtava paikka. Me oltiin viime kesänä, muistaakseni, siellä Halkosaaressa. Joo. Ottamassa vähän törppöä ja se on hyvä jatkopaikka. Ihan siinä keskustassa. Jalkoja veessä. Joo. Se on niinku oikeastaan kaikki kaupungit sanoo, että ne on hyviä kesäkaupunkeja. Lappeenranta on ihan oikeasti vittu. Joo. Siis jos vertaa talven, se on aika karviva. Eikö siellä aika paljon jengi käy niillä veneillä siellä niinku?
ympäriinsä. Pitkiäkin aikoja. Niin, sit pääsee Savonlinna, sit pääsee Joensuuhun asti niin. Myös. Meidän bändin kitaristi Pötsi muun muassa. Pötsi on innokas veneilijä, joo. Ja meitä ei ollut kans paljon niitä kyydissä, mutta itseasiassa legendaarisin reissu on varmaan meidän kiipparisti Valtteri Pääkkösen vanhalla purjeveneellä, meitsin polttarit, jotka kesti 3 päivää, jotka raipatin järjestelmä, laituin siis niissä polttareissa joku 5 kiloa, vittu. Mä olin sellainen mustelun, mutta oli siis sidottu puuhun, vittu, maalattu. Ja niin kuin sieltä tapeltiin, mut lennätettiin taivaalle ja siis tehtiin ihan kaikki mitä. Mä siis olin niin vitun rikki sen jälkeen, mutta että joku prätkäkerholainen vetää mut vähän saatana pein pikaliipparin, että laittoi mut semmoisen, tässä auton rengas. Joo. Naruperäs veneessä, vittu, pysy siinä, vittu. Ja siis semmoista jatkuvaa rääkkiä, niin kuin, ja sit joo, koit pian kiinni, vittu, sitä takarikkojen lomasta, vittu, huhu. Mut sit lähdettiin sieltä pois, se oli, sit päädyttiin Puumalaan, mulla oli semmoinen siis suojahaalarin päällä vaan se reissu, ja sit ne tajus, että nyt on nää niinku pränkit loppu, että nyt on niinku sanottu, että tää on done, että 8 tuntia purjeveneellä Puumalasta Lappeenrantaa, vittu kaunis ilma, ja frendi Valtteri Pääkkösen veneen kyynissä. Lähdetään sillä. Sitten pyysin tuon yhden pökiksen messiin, joka ei koskaan ollut purjen veneessä edes. Ja sitten silmäpuoli Paananen, joka ei myöskään mikään. Et meillä oli itse asiassa ainoa, kuka osasi purjehtia, oli Valtteri, kenen vene se olikin. Se oli vanha H-vene, kutsutaan myrkyksi, kun se on semmoinen myrkyn vihreä. Lähdetään siitä rannasta. Muut lähti, niillä oli siis pikku bussi meillä oli kuitenkin. Muut lähti Dösällä rennosta, mutta me mennään tuohon veneeseen chillaan, otetaan juomaan vähän messiin siihen ja 8 tuntia palautuu siinä mukavasti. Ja ollaan varmaan 1,5 tuntia menty, niin himmeä ukkosmyrsky tulee vaan päälle, alkaa aaltoilla ja Valtteri, perkele, mitä vittu laitetaan purjeita alas. Ja no sehän luskahtaa sit saatana reunaan, niin sinne Saimaaseen, vittu. Ainoa sit saadaan jollain vitun narun vedettyä se ylös sieltä. Siinä vaiheessa meitä tajuttu, että on vittu ihanumpi kännissä. Et ainoa kuka osaa purjehtia on menossa nyt nukkumaan ja tässä on sellainen 7 tuntia jäljellä, mä en osata. No sit alettiin treenaa ja 4 jätkää 3 pelastusliivit, et Paanan on siellä ruumassa koko ajan. Voidaanhan sit vaihdella jos jotain käy ja laita Teemu nyt pussiin kaikki, yksi luuri ja röökit ja lueteltiin niin yksi tämmönen niin kuin tiivis. Ja sitten oli Seppäsen sanoi, että katso, näet nyt tässä, että Saimaa ei ole semmoinen, kun sehän ei ole semmoista isoa. Siellä on pari isoa selkää, mutta se on käytännössä niin kuin railoja, jääkauden muodostamia railoja, että siinä on rannat aika lähellä, että ei se ole sellainen niin vaarallista. Mutta sitten etupurje repee, vittu sitten, sellainen jää vaan, ne lepattaa, tämä Seppän yrittää mennä puukon ja nippareittakaan korjaa sitä sinne, kun vene menee tälleen, tiedätkö, sinne keulaan. Ja yksi vene tuli vastaan just sillä ja ne katsoi, että mitä, meikä vaan, what can you do? Sitten lopulta päästiin aika, siis sit ajettiin, niin sit kävi se, että alettiin lukemaan, että saatiin jo veneen niin hallintaa, alettiin lukea niitä kortteja siinä, että mihin pitää mennä. No sit meitsi justeihin sanoi, että tää alkaa sujuu aika hyvin, sit vittu suoraan karikkoon, semmonen, että se on siis valtava karikko, ollaan menty yhden jonkun Itämerkin väärältä puolelta, mitä ne onkaan. Joo. Eli just sinne niin kuin karikkoalueelle, sit se vene on siellä jumissa, tuuli painaa sitä, että se köliä ja siis ihan semmonen, että joku joutui nousemaan sinne niin kivikkoon, saatiin tehty sen vekeen. Joo. Sit loppu gasot. Sitten alkoi tulla hämärä, oli mennyt jo yli 10 tuntia. Sellainen loppu, vittu, niin kuin akku. Meillä oli veneessä valoja eikä mitään. No siis mulla oli 3 päivää, niin kuin, mä olin ihan vitu rikki. Sitten loput näkyy kaukaa tehtaan valot siellä. Niin kuin. Sä, vittu, se on tuolla noin. Mä itse tunnistan nämä rannat, en mä ole mikään himmeästi siellä liikkunut. Niin kuin, tonne mennään. Ja 15 tuntia meni siinä vitun matkassa. Sitten Valtteri hiljalleen heräilee sieltä. Sitten se niinku, halas meitä, että tää oli paras matka, mikä mulla on ollut, jätkät. Onneksi ei ole nykyään se, että häät on sitten seuraavan päivän heti. Ai niin on. Ei ihan se. Että ei tosta pystynyt vaimolle kertoa sellaista, niin tai just tosta viimeisestä jutusta vasta, kun se on ihan äskettä tyyli kertoa. Meni jos muuten henkikin lähtee siihen. Eli mut semmonen reissu joo. Asia. Mistä sitä nyt tulikaan, en muista, mutta Veneilystä. Sulla on tänään Tampereella keikka. Niin, Tampereen keikka. Okay. Joo. Mä en tiesin paljonkaan, se on frendi puhutti näin Lutakossa kaveri Wastedin jamppa, niin pyörittää siellä ilmeisesti osallisena tuonne Bistro Vilja. Okay. En tiedä. Luvattiin mennä, kaveri pyyti. Ja huomenna sitten Riihimäki Oftunesissa. No niin. Festari, minifestarit. Okei. Loista, onko siihen mitään, onko se lippumyynti paljon, mihin maksaa vai? En mä vittu muista yhtään. Okei.
Joo, mutta se on se arvos kuitenkin. Se on se arvos. Siis tää Bistro Vilja on ilmanen, sen mä muistan. Niin tänään on ilmaiskeikka Tampereella. Et hei, vaikka olisi kuinka siistiä, meillä on aika mennyt täyteen jo tosi jonkin aikaa sitten. Ja sit sun pitää tosissaan päästä keikalle, joten eiks tähän huipulle on hyvä lopettaa? On, kiitos Kasperi. Hei, kiitos teille. Ei, siis tää oli ihan loistava, mahtava nähdä. Mahtava. Sä loppukaneettina voi varmaan sanoa, että kyllä jatkais siellä saivas mennyt hukkaan. Voi kyllä olla. Aivan. Mutta jos varmaan kesken kautta myyty kärppiin, vaan mutta vaan sellainen kesken kautta sivuun. Tai Nestikseen ehkä. Niin, jep. Ei mitään, mä paan nauhoituksen tekemään. Kiitos kaikille. Jakso 5 oli tässä, Julma Henri ja ystävät. Kahden viikon päästä taas, eli heinäkuun puolessa välissä, olisiko 14. päivä about. Jossain siinä. Ja ilmeisesti normaaliin kellonaikaan myös. Normaaliin aikaan. Spesiaali. Päivä spesiaali. Kello 6 suurin piirtein. Just näin. Julma Henri ja ystävät, sinun mainoksesi tässä. Saatko Lappeenpäin? Joo. Siis on tiitellyt, joo. Se on aika hyvä alue.